Cada hepa se lo va a expandir. Vete ja vahasta niinku heilahda mihkää suunta. Kuunnella sille, että Petäkin kuulee tuolla alakertaa. Haluatko lisää? No. Kyllä. Kiitos, älkää huuto, kun mä kävin vaan kuseen. Ei vaan. Uskomatonta. Eihän me edes pelata lätkää ja meidän taputetaan. Itse asiassa kyllä me vähän pelataan, koska me ollaan lahtelaisia ja meillä on sellainen hieno joukkue kuin Pelikans. Hei, mut tiedättekö mitä? Palun pitää pienen gallupin. Olette sitten valmiita? Nyt olkaa tarkkana ja erittäin rehellisiä. Käsi ylös, kuinka moni teistä on elämänsä aikana harrastanut itse tyydytystä? Ei ole mitään hävettävää. Ne kaikki, ketkä on käyttänyt siinä hommassa molempia käsiä, molemmat kädet ylös, nyt! Mä olisin luullut, että varkaudessa on enemmän runkkareita. Mutta ihan kiva, jos niinku meilläkin postilla onnistui. Pääsin tähän niinku Vesa Kontiolle sanasta vähän räämmin. Tällä ihan pienellä aasinsillalla päästään kappaleeseen, joka yllättäen kertoo arvattaapa mistä. Et varmaan saa! Itse tyydytyksestä viisyrmetään She Bop!
No naisten. Nähän naisten, eihän me nää tehdä. Tästä voisi tehdä perinteinen, että ruvetaan heittelemään näitä kaasareita tänne lavalle, niin tämä miksaja käyttää näitä. Naisten kaasareita. Sitä paitsi mies, joka tuntee hynysen. Annetaan aplodit miksaajalle. Mies, joka tuntee hynysen. Älä näytä keskisormia muuta. Annetaan sitä Tudelle, koska mä luulen, että se, ei siinä ole käyttöä näillä, mutta se voi ihan. Mä oon Veikko, mä oon Tuden muski vielä kuitenkin. Pianssi jaksatte. Jaksatteko te laulaa?